Tervetuloa Atlantic liinakelojen ja köysikelojen yhdistetyn asennusopasvideon pariin. Atlantic-kelojen toimitukseen kuuluu vahvarakenteinen kela, joka on varustettu erittäin kestävällä ja liukkaalla muovilaakerilla ja säänkestävällä pyöritysnupilla. Liinakelat toimitetaan 5 kulmaan asennettavissa olevalla rullin varustetulla liinaohjaimella ja markkinoiden parhaalla kiinnitysmekanismeilla olevalla akselirakenteella. Akseliin kuuluu vielä erikoisvalmisteinen kitkalevy muttereineen. Asentaminen aloitetaan kiinnittämällä akselimekanismi kaiteeseen. Kiristä akseli kaiteeseen aluksi ihan vain sormituntumalla kiinni, jotta voit linjata sen suoraksi ilman, että kaiteeseen jää jälki. Linjattuasi akselin suoraan, kiristä avainta käyttäen, muista olla kiristämättä liikaa. Liinakeloissa muista katsoa, että liinan ohjaimen ohjausreijät ovat sillä alueella, mihin haluat ohjaimen osoittavan. Köysikelojen kanssa yksinkertaisesti laitetaan kela akseliin niin, että Atlantic-logo jää ulkopuolelle, jolloin myös kahva on oikealla puolella kaidetta. Kuten kuvasta näkyy, pelkän pyöritysnupin painosta heiluva kelo osoittaa, kuinka liukas laakerimi on, antaen sille äärimmäisen pitkän käyttöiän. Asenna lopuksi kitkalevy akseliin niin, että sen kuperapuoli on ulospäin. Tämä on tärkeää kitkan säädön oikean toiminnan takaamiseksi. Kiristä mutterilla kitkalevyä niin, että kelan pyörintä muuttuu hieman tahmeaksi. Tällä tavoin vältetään köyden tai liinan tahaton purkautuminen kelan ollessa valvomaton. Liinakeloinen ohjain voidaan asettaa 5 eri kulmaan. Säädä ohjain löystämällä akselin mutteria niin, että voit vetää kelaa ulos, jolloin myös ohjain vapautuu säätöreijistä. Aseta ohjaimen tappi sopivan kulman antavaan ohjausreikään, paina kela takaisin ohjainta vasten ja kiristä mutteri antamaan sopivan kitkan. Liinakelan liinan asennus aloitetaan syöttämällä liinan päärullien välistä. Tämän jälkeen vie liina kelan keskirakenteesta löytyvän lukkopinnin alta. Jätä tarpeeksi löysää, sillä seuraavaksi sinun on vietävä liina seuraavan 2 teräspuikan ylitse ja 3. alta ja sen ympäri, tuodaksesi sen takaisin samaa reittiä kuin sen liina sinne veit. Vie liina toistamiseen lukkopuikon alta niin, että sinulle jää 10 senttiä löysää häntää. Setvit turhat rypyt ja olet valmis kelaamaan liinan kelalle valmiiksi käyttöä varten. Toivotamme teille ihania veneilyhetkiä Atlantic-tuotteiden kanssa.